Suurkaupungeista tuttu yöllisen ravintolaruokailun ilmiö tekee tuloaan myös Suomeen. Heinäkuussa 2023 Töölöön avattiin vuorokauden ympäri palveleva Rolls-Royce-ravintola. Ravintolaa mainostettiin erityisesti TikTokissa ja katsojamäärien noustessa trendaava ilmiö saikin menestyksekkäästi alkunsa. No siis se tuli ihan puskista. Ennen kuin me alettiin kuvaa niitä TikTokia, se oli se yksi video, mikä niinku räjähti ja sen jälkeen asiakkaat vaan niinku nousi. Ennen sitä meillä oli aika hiljasta täällä. Mä muistan ihan aluksi, niin meillä oli niinku näistä nuudelikoneista ihan vessaan asti jonot. Ravintola toimii osittain itsepalveluna. Asiakas saa itse valita täytteet nuudeliannokseen ja valmistaa ruoan itse. Tämä konsepti on tosi uusi niin kuin Suomelle ja mä tiedän, että tämä oli haluttu ja monet ihmiset on miettinyt, että miksi meillä ei ole tällaisia juttuja täällä. Alkuruuhkienkin jälkeen Rolls-Royceissa on riittänyt asiakkaita vuorokauden ympäri. Rolls-Roycen kaltainen ravintola tarjoaa esimerkiksi pikkutuntien baarikävijöille vaihtoehtoisen ruokailun perinteisen pikaruuan tilalle. Onnistuessaan ja luomalla just sellaisen tietyn ilmiön, niin kyllä se jono helposti löytää sitten paikkansa näihinkin kohteisiin. Ravintolakentällä ei ole vielä herännyt kuluttajan silmiin suurta kilpailua. Suosio voi kuitenkin innostaa ravintoloitsijoita vastaavaan liiketoimintaan. Näen sen kyllä tosi kiehtovana, mielenkiintoisena, mahdollistavana, kunhan vielä myös saadaan sit ihmisiä pyörimään kaupunkiin.